Halusin osallistua tähän asiakasensivalmennukseen, koska asiakkuus ja asiakkuusmarkkinointi on niin kuin keskeistä koko yrityksessä. Et jos ei asiakasta huomioida, niin ei yritys niin kuin toimi myöskään silloin niin kuin, oikealla tavalla. Et se on sen kaiken bisneksen lähtökohta. Monipuoliset, kattavat luennoitsijat, että he toivat tätä asiakkuutta esille eri kulmilta. Ja tässä oli hyvin aktiiviset osallistujat, että he kertoivat omista yrityksistään konkreettisia esimerkkejä ja niitä pohdimme yhdessä, että kuinka niitä voidaan niin kuin ratkaista. Ja tämän ohjelman havaintomateriaali, kurssimateriaali oli myös erittäin hyvä, että siinä pystyi niin kuin konkreettisesti pohtimaan näitä asioita oman yrityksen kannalta ja tekemään tehtäviä ja pääsemään niin kuin eteenpäin tässä asiakkuuden kehittämisessä. Koulutuksen valmentajat olivat erittäin ammattitaitoisia ja päteviä ja innostavia, ja he saivat ryhmän mukaan keskustelemaan ja jakamaan kokemuksiaan. Erittäin pätevät valmentajat oli koulutuksessa. Tässä valmennuksessa oli parasta se, että toimi niin kuin herättäjänä. Ja tämä sai ajattelemaan sitä, että tämä asiakkuus pitäisi ottaa huomioon kaikissa toiminnoissa, yrityksissä, missä on kosketuskohtia asiakkaaseen. Niissä kaikissa voidaan niin kuin parantaa sitä toimintoa. Parasta oli myös sekin, että tässä niin kuin verkostoitui, tutustui uusiin ihmisiin ja kuuli muiden yritysten näkökantoja asiakkuuteen ja sen kehittämiseen. Ja vaikka he toimisivat ihan eri toimialalla, niin niitä voi kuitenkin soveltaa laajemminkin. Että kyllä jokaiselle olisi tässä niin kuin jotain opittavaa. Aion hyödyntää näitä oppeja uusien tuotteiden ja palveluiden lanseeraussuunnitelmia tehtäessä ottamalla erityisesti huomioon asiakkaan tarpeet ja heidän lähtökohtansa ja miettimällä sitä, että kuinka voimme vastata näihin tarpeisiin ja kysymyksiin. Samoin näitä oppeja aion viedä eteenpäin laajemminkin yrityksessä. Asiakaskuuntelu on tärkeää, jotta yritys osaa kohdistaa oman tarjontansa oikein. Yrityksen toiminta ei voi lähteä omista lähtökohdista, koska silloin voi olla, että keskitytään ihan vääriin asioihin. Yritys on yleensä sitä menestyksellisempi, mitä paremmin asiakas on huomioitu ja mitä enemmän asiakaskuuntelu on otettu huomioon. B2B-yrityksissä, aivan samoin kuin B2C-yrityksissä, asiakaskuuntelu on keskeistä, koska tässä on kuitenkin kysymys human to human bisneksestä, että ihan samalla tavalla B2B-yrityksissä on ihminen, johon pitää vaikuttaa ja hänessä pitää saada aikaan reaktio. Kyllä tämä asiakaskuuntelu on erittäin tärkeää myös B2B-yrityksissä. Tällainen asiakaskuunteluvalmennus on relevanttia kenelle tahansa, jokaiselle, joka on tekemisissä asiakkaiden kanssa. Eli niitä kosketuspintoja voi olla hyvinkin paljon. Ne voi olla asiakaspalvelua, ne voi olla huoltopalveluja, tuotekehitystä, markkinointia, viestintää. Että näitä kohtia, joissa ja kenelle tämä koulutus on relevanttia, on todella läpi organisaation. Thank you.